koira kalastaa. Siellähän ollaan tossa parve alla ja miltä se Jari elämä näyttää? Sumuinen aamu. Sumuinen aamu on, mutta parvi on tuossa. Joo, mukava kun löytyy. Parvi on meidän alla nyt. Ja oikeastaan saatiin houkuteltua se tänne. Kyllä. Tämmöstä varttikilon mukavalta hiljettä. Mä oon sen merkki, että se vielä tänne siihen. Niin kyllä. Kyllähän jätti. Nyt otti musta. Mitä me tehdään näitten kaluun? Furia. Mikä on furia? Heitäpä tuo tuonne. Jarille. Joo, eli nyt on ahven tuossa niin väliveessä. Mulla on tuossa 15 ramon paino ja minä en anna edes pohjaa mennä, kun minä lähden suoraan tällä pikkuhiljaa tuomaan sitä tuolta. Rieltä heti otti. Ja se on väliveessä, antaa vaan heittää ja sitten lähtee pikkuhiljaa tuomaan. Tämä ei mikään iso ole tämä. Aha, se oli kylykin osu. Elikkä heitto tuos tuonne. Lähettää. Yhdellä kahdella kellaksella tuomaan sitä. Koko ajan tullut. Ja vapaana mulla on tässä tämä Mikadan kamisori Sander. Elikkä puhaa vapaa, mutta tällä pystyy ahventakin jikkaamaan, kun sillä kun jikaattaa vähän painovoimalla painolla, niin voi olla jämäkämpi kuin vapaa tässä ahvenhommassa. Kun mulla on 15 rammoa paino, niin tuntuma pysyy hyvään. Vielä on Jarilla, niin puolen kilo ahve. Sieltä tullut tommonen. Oho! Perkele pääsi irti. Mä niin tyhmä nostamaan sen tuosta nyt. No, täältä ei ahvenet lopu. Ota ahve, ota keha. Nyt oli kunnon mörsä. Otetaanpa kuvia. Nyt on puolue. Tuas. No saati. Ei ole ihan yhtä iso kuin äskenen, mutta
Komia me. Häh? Mikä se oli? Se oli tuo fishhunteri. Joo. Tuo näyttää tuo luonnollisen perinen fishhunteri oleva. Tieltä ottikaan. No tämä nyt ei iso ollut. No niin, eli tuolla suunnassa on nyt ahvenparvi ja pikkukallo ihan pinnassa, niin lähettää siirryttää vähän tuonne päin perässä. Se tästä lähti ja tuonne lähti ajaa. No ei tuo, ihan ok tämä on. No. Nytkö iso? Joo, nyt on. Lähden sanoa, että tämä saattaa olla kuule ahven, tämä nykyyttää. Onko haaki? Tämä nykyyttää. Kyllä tuo ahve on. Otetteko haave? Otapa Juhan haave siitä. Pekkasin kyllä ahven. Onko kuhaa? Ei kuhaa tullut riitä. On se, on iso. Nyt tuli kunnon mörsä. Jiki on paikka. En kuvata kauan, minä sain kaiken. Semmonen tuli ahvenen suusta. Ja tämän kokosta. Se on tuommoinen yli 10 senttinen. Muikku. Onko tämä muikku? No. 10 senttinen muikku oli ahvenella. Tipahti suusta, niin semmosia ne syöpi. Paljonko on paa? Tässä on 800. 800 euroa. Ihan hyvä. Hyvä. Hyvä kana. Ihan perus apporre. Ihan perus apporre tuli. Tärppi, tärppi. Nyt. Nyt on pikku ahve tulossa.
kun ne ahve tullaan sieltä. Sitten mulla on tuossa ropsutrikissä niin 2 koukkua. Toinen on tuossa keskellä ja sitten pohjassa niin tavallinen jikikoukku, ja se toimii samalla painolla ja siellä on jiki. Se napsii näihin, välillä napsii tuohon keskelle ja välillä napsii tuonne pohjaan. Eiku vaan. Vielä. Tuossa on tulossa joku sintti. Siinä näkyy ahven pajia, jotta pikkukaloja. Loiskin te käypti joka puolella. Nyt on. Nyt tuli tuplat. Otti tupla tärppi. On sillä kala. Ei kun mä en oo. Ai. Näyttäpäs tuosta välitilannetta ennen kuin lähdetään tuossa jatkamaan. Niin siellä on tuota 1,5 kilosta 800 grammaa näitä ahvenia. Ommokallo ei tullut punnittua, mutta eiköhän sinne ahven ennätys varmaan rikki mennyt. Olis pitänyt punnittua. Kunnon mötkynöitä. Joo. Tämänkertainen jakso oli tässä ja hyvin suotti ahventa, paremmin kuin viimis. Kyllä. Paremmin kuin viimis ja koko kasvo tuas. Pikkusen, että tästä kilo jää puuttumaan, mutta ei se kaukanakaan ollut. Mutta ei mitään kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. One year is the fit. Spin tube. Mikado.